Tänään on perjantai ja tänään on vapaa päivä ja mä sain tällä päivällä tuon penkkiajan, kello on tällä hetkellä joku 10 ja 12 mulla olisi tuolla Keravalla sitten penkitysaika ja käydään tsekkaamassa, että mitä lukemia sieltä oikein chaserista saadaan. Kaikki yli 300 plussaa. Nyt mä saavuin tänne Keravalle ja tosiaan täällä nyt penkitetään sitten tää. Kohta puoli saadaan sitten rullille ja innolla kyllä venaa, että mitä sieltä niinku oikeesti tulee. Et paljon on kysytty sitä, että paljon tässä tehoa, niin nyt mä saan siihen vastauksen. Siitä sitten hyvä lähteä hakemaan uutta tavoitetta, kun tätä autoa lähtee virittää. Heppaa ja 407 newtonia vääntöä. Noihin lukemiin päästiin. Tulee. Eli tosiaan paras veto, mikä sitten jäi, oli 311 heppaa ja 407 newtonia vääntöä. Paineet oli siinä 1.1 ja 1.2 välissä. Ihan tyytyväinen on. Kaikki yli 300 oli plussaa. Oli ihan kiva, että saatiin se lukema rikottua. Mä tulin nyt tänne työpaikan pihalle. Tuossa oli yksi asiakas kiinnostunut Nissan Simasta. Ja mä tuun näyttää sitä ja päästä koeajolle. Ja tsekataan, kuinka sen käy. Sitten mä lähden kotiin, vien Mark 2 himaa. Tullaan sitten inkakaa myöhemmin Crownin. Tänne takaspäin pestää crownia ja mennään sitten illalla ajellaan. Mut joo, tsekataan mitä tästä päivän mittaa. Joo, väännettiin tästä tosi makeasta Nissan Simasta, 3-litrainen V6, niin väännettiin siitä äsken alustava kauppasopimus ja on kyllä törkeä siistin näköinen. Hoidetaan se eteenpäin, siellä tulee BC:n alustasarja vielä alle ja vaihdetaan pari tukivartta ja renkaat, niin sitten olisi niinku valmis. Inkakaa, tästä lähdetään nyt ajelemaan chaserilla. Otettiin se tuosta pihalle, crowni tuosta huuhtaasti, jätettiin sisälle kuivuu. Ja tällä lähdetään pyörähtämään nyt tänne jonnekin. Katsotaan miten Inkalla sujuu ekaa kertaa tuo nelipistevöiden laitto. Nyt on niin kisainen meno päällä. Hyvin se meni. Ja joo. Eikö sä valehtelet? No kyllä se meni hyvin.
aikaisemmilla videoilla mä mainitsin, että näihin etujarrusatuloihin mä tilasin ne tiivistesarjan. Eli tähän vaihdetaan noin mäntien suojakumit. Ja seuraavaksi mä otan noin suojakumit tuosta irti. Ja tsekataan, että miten se käytännössä vaihdetaan. Niitä on 4 kappaletta per jarrusatula. Eli 4 mäntäiset satulat kyseessä. Eli siinä on noin mäntien päällä olevat suojakumit, sitä ympyröivät. Ja nämä on sinne sylinterin sisään. Eli siihen seinämään tulee nämä suojakumit. Nyt mä käytännössä otan meisselillä noin kaikki tuosta pois ja putsaan kaikki roskat siitä ympäriltä ja sen jälkeen sitten vedän männät sieltä ylös. Näillä ei ole mitään väliä, että mennäänkö ne tuossa rikki vai ei, koska vanhoja en tuu sinne laittamaan. Mut siinä on ensimmäinen pois. Vedin äsken paineilmalla kaikki tuosta ympäriltä ja käytännössä nyt seuraavaksi sitten vedetään noin männät tuosta ulos. Vedän sen yksi kerrallaan vaihan tiivisteen sinne tiiviste päälle paikolle ja sitten taas toinen pois ja sama homma. Noin, nyt meillä on mäntä tossa tosiaan ulkona. Tuon mä putsaan tosta. Toi sitten rasvataan. Tiivistesarjassa on rasva mukana, niin sitä otetaan vähän sormenpäähän ja levittää ympäri. Eli tuolla reunassa on yksi tiiviste ja se vaihdetaan sinne sisälle. Noin, eli tossa on vanha. Sitten tsekkaan tuolta sisäpuolet vielä, ettei ole mitään roskaa ja on puhtaat. Ja sit käytännössä toi tiiviste tosta sinne sisälle. Tiiviste on rasvattu ja tää nyt tonne sylinterin sisälle. Noin, se sujahti sinne sisälle. Sitten tähän männän ympärille tosta vähän rasvaa. Sitten meillä on tää tiiviste tässä ja tää tulee sitten tähän ympärille. Eli laitetaan alkuun tähän paikalle. Sitten laitetaan mäntä tonne sylinterin sisälle ja viimeiseksi tulee tää sitten siihen levyn ympärillä. Katsotaan, että on asettunut kunnolla koko matkalta ympäri. Sitten se mäntä tulee tohon. Vähän tosta noin. Nyt se on tuolla. Ja sit täältä toi tiiviste tohon ympärillä. Siinä on aika lailla nyt yhdellä männällä tiiviste vaihdettu. Ja sama homma tulee nyt noilla toisilla. Eli 3 kappaletta on vielä vaihtamatta. Tehdään se sama homma niihin. Nyt olisi kaikkien mäntien suojakumit vaihdettu. Sitten mulla tosiaan tuli Mama Sanilta EBC-jarrupalat tänne eteen. Eli ne tulee tonne. Ja mä käyn hakemaan noi muut hilppeet tähän ja laitan noi tonne paikalle. Niin tsekataan sitten, että miltä näyttää. Tässä mulla tää tappi, joka pitää jarrupaloi. Ja tosiaan nää on nyt putsattu ja harjaamalla. Ja sitten tää on se, mikä puristaa niitä tonne. Niin nää käytännössä tulee sitten tuohon paikolleen. Noin. Elikkä tossa nyt toi tappi paikolla ja tähän tulee toi levy väliin, joka painaa sit noita tonne kiinni. Ja tossa sit toi sokka välissä. Ja nyt meillä on nää satulat käytännössä valmiit. Elikkä palata siellä paikallaan, levyt on vielä matkalla ja sitten adapterit on matkalla. Mut hyvä sit tulee. Hyvältä näyttää. Noin. Ja toinen on mulla tossa valmiina kanssa, elikkä ne nyt saa odottaa. GTR, tää on Mamasanin tuoma 12 vuotta sitten ja tää on ollut pelkässä kesäajossa ja yhdellä omistajalla täällä Suomessa tosi hyvässä kunnossa.